Joo. Snago. Joo. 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 Finglish rappi game, very great, heavy weight. Lyö pää seinään ja se lässähtää kuin very greippi. Viikittelen neitiipaa, vuota niin kuin vesileili. Läpsin tissejäs ja kutsun sitä esileikiksi. Vittu huutamalla hurmaan kaikki esiteinit. Kun nukke mestarin mä muutan muijat esineiksi. Hukutan eritteisiin, en tarvii kloroformi. Mä hengaan missienkaan vaan et pääse jonon ohi. Ja sä teet homohommiin, mä teen aitoa räppiä. Enkä stoppaa vaikka sen takia mun vaimo lähti. What?